Herra tohtori laski kätensä, flika varppajen pääl. Sano, täs on vika suur, joka enentää sulle vaivoja. Ja flikka se itki juur. Ei, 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 herra tohtori, ei, tämä paikka ei ole oikea, ei, ei, ei. Herra tohtori ylemmäks, herra tohtori ylemmäks, max, max, herra tohtori ylemmäks. Herra tohtori laski kätensä flika polvien päällä. Sano, täs on vika suur, joka enentää sulle vaivoja. Ja flikka se itki juur. Ei, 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 herra tohtori, ei, tämä paikka ei ole oikea, ei, ei, ei. Herra tohtori ylemmäks. Herra tohtori ylemmäks, max, max, herra tohtori ylemmäks. Herra tohtori laski kätensä flika vattan päällä. Sano, täs on vika suur, joka enentää sulle vaivoja. Ja flikka se itki juur. Ei, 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 herra tohtori, ei, tämä paikka ei ole oikea, ei, ei, ei. Herra tohtori alemmaks. Herra tohtori alemmaks, max, max, herra tohtori alemmaks. Herra tohtori laski kätensä flikan oikean paikan päällä. Sano, täs on vika suur, joka enentää sulle vaivoja. Ja flikka se itki juu, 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 herra tohtori, juu, tämä paikka nyt vast on oikea. Herra tohtori sisällä. Kaik, kaik, kaik. Herra tohtori sisällä kaik. Tupa ryskyi, parret paukkui.